Tervetuloa kaikille. Olette webinaarissa nimeltä ISTQP-kurssien ja sertifikaattien tarjonta laajeni. Mitä ISTQP-ekosysteemiin kuuluu? Oma tausta on tosiaan monen hatun mies. Palkintoja on tullut, niin kuin tuossa Voldilla näkyy, paljonkin mukavia testausurasta pitkästä, mutta myöskin paljosta kouluttamisesta ja noista kirjojen kirjoittamisesta. Eli Act to Lead on uusin, Rytkösen Markon kanssa tehty kirja, Dragons Outmon oma testauskirja lapsille ja vanhempaa tuotantoa Agile Testing Foundation, missä olin mukana. Ja tosiaan toimin Reconciled Oy:ssä nykyään kouluttajana ja ISTQP ja TMM Aktiivi, jonka kautta pystyn teille ISTQPstä nyt hyvin uutisia kertomaan. Eli ajatus meillä tämmöisellä agendalla, että otetaan tuommoinen uutiskatsaus, mitä ISTQP tänä päivänä on. Sitten pikkasen palaudutaan tuohon uuteen Foundation Certtiin, joka on versio 4.0, uusin, itse asiassa viime vuonna julkaistu, mutta uusin, ja sitten juuri julkaistu Test Manager Certti, josta versio 3.0, ja mainitsin jotain muutakin siinä matkan varrella. Hyvä. Tämmöisellä eteenpäin. Eli ISTQP News, ISTQB News. Kaikki, mitä aina halusit kysyä, mutta et ikinä kehdannut kysyä. Eli kiitokset Olivia Denolle kalvoista, hienot kalvot hän tehnyt, näitä saa hänen luvalla tosiaan tässä hyödyntää. Eli mitä se ISTQP nyt sitten on? No, maailman suurin riippumaton sertifikaatteihin ohjaava ohjelmistotestauksen organisaatio. Varsinainen perustamisvuosi 2002, mutta sertifikaatteja alkoi sitten tulla 2004, eli siinä meni se eka hetki niiden sen ekaan pystyttämiseen. Maalitasolla 20 kieliä tosi paljon, eli isoa juttua. Ideana on edistää testausta, testauksen ammattilaisuutta, osaamista tuomalla testaustietoa laajasti kaikkien tietoon, mukaan lukien tutkimus ja koulutus, opetus. Ja ideahan on voittoa tavoittelematon vapaaehtoisorganisaatio. Eli sillä pyörii koko ISTQP. Ja hyvin voimakkaasti pyritään arvopohjaiseen toimintaan ja oikeiden asioiden edistämiseen niin sanotusti. Isoja numeroita. 1,3 miljoonaa koetta on ISTQP:n pohjalta tehty maailmanlaajuisesti ja se on johtanut 957 000 sertifikaattiin. Hienoja numeroita. Pääpaikka on Brysselissä, eli sieltä löytyy Belgian pääkaupunki. Siellä on ISTQP:n sihteeristö, mutta älkää tulko sinne tapaamaan, koska siellä ei ole yhtään ISTQP-ihmistä. Siellä on vain sihteeristöpalvelu, jota ISTQP vuokraa tai ostaa palvelutarjontana. Eli varsinainen ISTQP:ta vetävä porukka on kaikki vapaaehtoisia ripoteltuna ympäri maailmaa. Ympäri maailmaa tarkoittaa näin monta maata, eli tosi paljon, melkein kaikissa maailman maissa löytyy ISTQP tavalla tai toisella edustettuna. No mikä sitten olisi se ISTQP:n rooli? No siinä on se rooli itselle, yksittäiselle ihmiselle, eli saada sitä tunnustusta, saada sertifikaatteja, mitkä toimii siellä CV:ssä hyvin, saada oppimista, urapolkua edistää. Monia tämmöisiä asioita. Ihmiset suosittelee kovasti ISTQP:tä, niin kuin näkyy tutkimuksissa, mitä 2 vuoden välein ISTQP teettää. Yritystasolla se kertoo, että firma panostaa testaukseen. Kun tehdään tarjouskilpailuita, niin uskottavuus kasvaa, kun on siellä paljon todisteita ihmisten testaustiedoista. Löytyy parempia käytäntöjä myöskin. Hyvin paljon tämmöisiä yritystason etuja. Yhteisölle taas on paljon apua, että on yhteinen kieli, on yhteiset termit, pystytään kommunikoimaan ja toimimaan testauksen alueella ja sekä toimistokehityksen alueella tehokkaasti ja se taas johtaa parempaan laatuun ohjelmistossa, parempaan maailman tilan kokonaisuudessaan. Eli se vaikutus on iso. Ja tämä tapahtuu ekosysteemin avulla, jonka ytimessä on tuo yleiskokous, eli General Assembly. Työryhmät toimii
aktiivisesti siinä kansainvälisellä tasolla. Sitten meillä löytyy ne kansainväliset tasot, eli member boards, kansallinen taso, ja sitten löytyy koulutusfirmoja ja koefirmoja, jotka pitää olla eri. Löytyy yksittäisiä ihmisiä, jotka on tietenkin testaukseen sitten vihkiytyneitä, ja löytyy laajemmin ohjelmistokehitys, laajemmin koko maailma. Pikkasen tarkemmin katsotaan vielä kohta. Mutta mitäs näyttää se ISTQP:n portfolio? Niin kuin sanottu, niin se laajenee koko ajan. Tässä on tämmöinen viimeisin portfoliokuva. Täällä on kaikki näkyviin. Eli ytimessä on tietysti ne, mitä ISTQP itse on työryhmien avulla tehnyt, mutta myöskin on allianssia, jonka kanssa läheisesti toimitaan ja yhdessä tehdään asioita. Ja näitä kaikkia asiakkaat, käyttäjät, firmat, yksilöt voi hyödyntää saavuttaakseen niitä omia bisnestavoitteita, vaikkapa parempi laatu, parempi testaus, paremmat ohjelmistot. Tuosta linkistä voi katsoa tätä uutta hienoa kuvaa, istqp-portfolio.org, istqp.org, sen sijaan pääsaitti, niin siinä löytyy vielä vanha kuva, eli tämä uusi portfolion muotoilu on tässä juuri löytämässä maailmanmarkkinoille niin sanotusti. Ja tästä näkyy, että keskiössä on se Certified Tester Foundation Level, eli perussertti. On niin sanottu ydinsertti, siellä on Test Analyst, Technical Test Analyst, Test Manager, Test Automation Engineer. Ja sitten löytyy expert-tason serttejä, joita on sitten Test Managementin ja testausprosessin parantaminen, eli Improving Testing Process ympärillä. Nämä ovat tässä kivasti klikattavia siellä tuossa linkissä, kunkin pääsee klikkaan sisälle. Lisäksi on erityisiä erikoissertejä, jotka on keskittynyt erilaisiin alueisiin. Näitä on teknologia- ja lähestymistavat, laatuominaisuudet ja testaustasot, ja sitten on testaus erityisillä alueilla. Eli kuten finanssi, kuten pelit, kuten pelaaminen yleensä, jotka on meillä kolme tällä hetkellä. Tällä laatuominaisuusalueella meillä löytyy hyväksymistestaaja, performance, eli suoritustestaaja, tietoturvatestaaja ja käytettävyystestaaja. Sertit tai testaus, niin kuin painopiste nykyään on. Täällä sitten löytyy Agile testerisertiä, Advanced Agile testeriä, Advanced Testing Leadership at Scale, löytyy AI eli tekoälysertiä, mobiilisertiä, mallipohjainen serttiä, sitten löytyy tuommoinen testiautomaatiostrategiasertti, mikä näkyy on tällä hetkellä betassa. Eli koko ajan ISTQP:n työryhmä tekee joko uusia versioita, eli totta kai pitää uudistua keskimäärin 5 vuoden välein per sertti, riippuen sertistä, niin kuin AI-sertti, se itse uusiutuu 3 vuodessa aina, koska ala kehittyy niin lujaa tahtia. Ja sitten tulee uusia aiheita, mitkä täydentää tuota portfoliota, eli siinä pyritään, että löytyy hyvä kattavuus testaustiedolle ja taidolle. Okei, mennään eteenpäin. Mitä siellä taustalla tapahtuu? Miten tuo portfolio tulee todeksi? Eli siellä on päättävänä elävinä tosiaan yleiskokous ja siellä member boardit, eli jäsenyhdistykset päättävät. Jokaisen pitää olla siis voittoa tavoittelematon ISTQP:n sääntöjen mukaan. Sitten siellä on ihan tavallisia firmoja, jotka toimii siinä ekosysteemissä, koulutusfirmat ja koefirmat. Eli ne pyörittää sitä päivästä päivään toimintaa, mikä vaatii sen päivittäisen vasteaikaa minuuteissa tyyppisen palvelutason asiakkaille. Ja sitten näiden välimaastossa toimii työryhmät, eli ne on sinänsä vapaaehtoisia, mutta toki he toimivat usein jollain firmoilla, joko testausfirmoilla yleensä tai joskus koulutusfirmoilla. Eli tämmöisellä yhteistyöllä saadaan aikaan ISTQP. Eli ISTQP luo niitä syllabuksia, työryhmät nimenomaan luo, jossa pyritään aina kokoamaan parhaita eksperttejä ympäri maailmaa yhteen tavallaan hankkeeseen. Sitten on nämä jäsenyhdistykset, jotka uuden syllabuksen saadessaan, eli sertifikaattisen saadessaan, voivat sen kääntää, vähintäänkin julkaisevat sen omassa alueellaan, omalla alueella, omassa maassaan. Eli on myös sellaisia jäsenyhdistyksiä, mitkä toimii monessa maassa. Sitten he vastaavat siitä, että omalla alueella koulutusfirmoja akkreditoidaan siihen kyseiseen aiheeseen ja järjestetään kokeet jollakin tavalla, eli jonkun tahon kanssa tehdään sopimuskokeista. Näin ollen syntyy niitä koulutusfirmoja,
jotka tekee omia matskuja tai vuokraa matskuja ja sitten toimittavat niitä kursseja. Ja sitten on niitä koefirmoja, jotka taas ottavat sitä koesisältöä jälleen näiltä jäsenyhdistyksiltä ja sitten pyörittävät sitä koetoimintaa ja sitten sertifikaatteja antavat, jos joku läpäisee sitten tämä sertti. Ja näin kaikkea tätä pääsee hyödyntämään se yksittäinen testaaja tai testausta oppiva ihminen, ei välttämättä testaajan tittelillä. Näin toimii ekosysteemi. Mikäs yleiskokous on? Eli tarkemmin ottaen yleiskokous on yhteenliittymä yhteen tuleminen kaksi kertaa vuodessa naamakkain palaveri, johon kaikki 68 maata tulee. Meillä siis vähintään yksi edustaja per maa, joka äänestää, ja sitten tuovat mukana muita aktiiveja niihin työryhmiin yleensä. Ja kaikki tosiaan not for profit, eli vapaaehtoisia, eli on ympäri maita monesti, ja yleensä yksi per maa, mutta myöskin kuten Suomessa on Finnish Software Testing Board. Mutta sitten löytyy niitä, missä on useampi maa, kuten vaikkapa South East Europe Testing Board. Tai UK, and UK ITB, joka on Englanti ja Irlanti. Ja silloin kun ei pysty naamakkaan tapaamaan, niin on mukava online-kokoontuminen. Pandemian aikana oli kaikki online ja sekin saatiin toimimaan hienosti. Ja itse asiassa siitä todettiin, että pystyy tarvittaessa vieläkin pitämään ja sen takia tämmöisiä online-kokouksia itse asiassa on siellä väleissä, kun on jotain kiireen selvää päätettävää, niin niiden kahden kokouksen välissä löytyy joskus sitten edelleenkin online-kokouksia. Siis kaikille koko maailmalle. Siinä vähän aikavyöhykkeet tulee hankaluudeksi, koska sitten kello Australiassa on kovin paljon eri kuin kello vaikka Jenkkien itärannikolla ja Euroopassa siinä keskellä. Japani myöskin hyvin kaukana. No niin, yleiskokous tapaamisena yleensä on muutamasta henkeä ja siellä on tosiaan useimmat maat paikalla. Jos eivät pääse, niin voivat sitten myöskin online äänestää, olla siinä etänä, joka on hybridikokouksia nykyään ja sitten voi myöskin antaa äänen proxylle, eli toiselle jäsenyhdistykselle, joka sitten äänestää. Ja siellä on tuollaisia majority-äänestyksiä, eli enemmistöäänestyksiä sitten nuo päätökset. Sitten siellä on EXEC, eli Executive Committee, 4 hengen johtoryhmä, joka toimii sitten strategisella tasolla, vähän niin kuin hallitus Suomessa, jos taas GA on ikään kuin eduskunta. Ja sitten on jo työryhmiä, joissa jokaisella on myöskin vaaleilla valittu vetäjä, kuten noin EXEC myöskin vaaleilla valittu, ja kahden vuoden kaudet, ja sitten työryhmät nimenomaan toimii sitten yleensä viikkosyklillä, eikä tapaavat kerran viikosta tai kerran kahteen viikkoon sitten online näiden kokousten lisäksi. Kuka vaan voi liittyä tämmöisenä jäsenyhdistyksenä, jos siellä maassa tai alueella ei vielä ole jäsenyhdistystä, ja jos muut ehdot täyttyy, eli on not for profit ja haluaa edistää testausta. Ja sitten pitää hakemus pääsee esittelemään sen tuolla yleiskokouksessa, ja sitten siellä yleiskokous äänestää, täyttyykö ehdot, pystyykö tämä porukka, monipuolinen porukka eri yrityksistä ja niin edelleen yliopistoista edistämään ISTQP:tä ja testausta yleensäkin siellä omalla alueella. Näin. Ja kuka voi liittyä jäsenboardiin? Periaatteessa kaikki testauksista kiinnostuneet NDA toki pitää allekirjoittaa, mutta sitten pääsee mukaan vaikuttamaan ja olemaan mukana. Noin. Työryhmistä. Niitä on tuotteen ympärillä, eli tuotteet on se tuoteportfolio. Tulepas kaikki näkyviin noin. Eli löytyy Foundation Agile Advanced ja Expert erikseen ja specialistilla taas 3 ala-aluetta. Enemmän työryhmää tuotteiden ympärillä ja lisäksi löytyy niitä tukevat asiat, eli varsinaiset syllabukset, niitä tukee yhteinen sanasto, yhteinen esimerkiksi koeporukka, yhteinen testing body of knowledge porukka. Ja sitten löytyy tämmöinen akademian suuntaan, eli yliopistojen suuntaan, ammattikorkeiden suuntaan tietoa välittävä työryhmä. Ja toki sitten rinnalla markkinointi ja prosessi mahdollista, että kaikki toimii järjestelmällisesti. Eli tuollaisella työryhmän kokoonpanolla toimii. Lisäksi on se executive committee, joka ohjaa kaikkea, kuten sanottu, ja governance pitää kaikkien kaikki ruodossa ja sääntöjen mukaisena. Ja sitten siellä on se
se ostettu palvelu sieltä Brysselin, kansainvälisten yhdistysten hallinnon erikoisorganisaatiosta. Eli siellä on useita firmoja, yksi niistä on, on valittu sitten siihen. Se on myös General Secretary-niminen rooli. Työryhmiin pääsee liittymään, jos on jo member boardin jäsen, ja sieltä tosiaan valitaan vaaleilla chair ja vice chair, ja sitten muita jäseniä, nämä valitsevat sitten vähemmän muodollisesti. Eli kaikki pääsee mukaan, ja haetaankin mukaan, koska silloin kun tehdään uutta työryhmää, niin halutaan saada se paras näkemys maailmalta näistä kaikista asioista. Ja sitten kun jos joku sieltä innostuu, joka ei vielä ole ja sitten kupin jäsen, niin sitten katsotaan vaan, että kuka emme puolesta pystyy tyypillisesti oman maan, niin ottaa hänet hoteisiinsa ja pikkusen auttaa olla jäsen kupin ekosysteemissä mukana. Tämä johtoryhmä, Executive Committee tai Team on tämän näköinen tällä hetkellä. Sieltä löytyy saksalainen Claudia Dussa-Sieger, joka on presidentti, ranskalainen Olivier Denoy, jonka kalvot tässä on, vice president, treasurer Kanadasta, Sarah Savoy, ja sitten on sihteeri Sebastian Malusko tai Seba Puolasta, yhden Oliver sekä Ranskan että Belgian edustaja. Minä olen Ranska ehkä lähempi, mutta näin kahden maan mies. Okei, miten syllabus syntyy? Yleiskokous äänestää, että on business case, tähän halutaan panna paukkuja. Työryhmä kehittää business outcomeja, miksi, mihin tällä pyritään, ja sitten oppimistavoitteen learning objectives, BOs ja LOs. Ja sitten se oppimissisältö luokitellaan eri syvyyksille, mitä pinta raapastaan, missä mennään syömälle. Siihen käytetään K-leveleitä, eli oppimistavoitteiden syvyyksiä, ja sitten se sisältö syntyy. Kun on saatu aikaan joku versio, niin se menee alfa-reviewhyn, sitten korjataan, tehdään kommentteja, päätäydennetään, sitten menee beta-reviewhyn, siinä laajennetaan porukkaa, jotka sitten pääsee katsomaan, taas iteroidaan ja sitten julkaisu. Ja sitten se rullataan ympäri maailmaa. Ja lopulta se päästään kääntämään tai lokalisoimaan, jos kansallinen tai jäsenyhdistys haluaa sen kääntää. Okei. Miten se koulutus ja koepuoli, eli laitetaanpa täällä kaikki vaikka näkyviin. Eli exam providers puolella on tosiaan, kaikki tosiaan näkyviin ensiksi. On tosiaan se jäsenyhdistyksen puoli, joka järjestää sen koetoiminnan. Olennaista on, että koetoiminta ei liity koulutustoimintaan. Sitten kokeita pitää järjestää, ne voi olla per yritys. Tyypillisesti kurssin jälkeen tai julkisia kokeita, kuten vaikka Finnish Software Testin puolella on julkisia kokeita, tai iski-etäkokeita saa Suomessa helposti tilattua myöskin sieltä stp.fi kautta. Ja sitten taas ne koulutusfirmat tosiaan, heidän pitää akkreditoitua, eli näyttää matskunsa. Tämmöiset matskut, vastaako ne sitä syllabusta, ja sitten kun kaikki on hyvin ja myöskin koulutuskyky ollaan todennettu, niin sitten saa sen koulutusluvan juuri sille kurssille. Maailmalla on myös tämmöisiä jäljitelmiä, jotka ei ole niin hyvälaatuisia, eli jos vaan googlaa, niin löytää luultavasti jotain, mikä ei täytä ISTQP:n laatuvaatimuksia. Ja se etäkoepuoli on tosiaan ollut alkaen pandemia niin hyvässä käytössä ja todettu hyväksi, ja etäkokeiden osuus kaikista kokeista on aika vakio, hyvä osuus, hyvä tapa yksittäiselle ihmiselle saada koe. Hoidettua myöskin. Hyvä. Mennäänpä eteenpäin sitten. Lupasin vähän uutisia ja näkemystä tästä Certified Test Foundation Levelista 4.0. Ja tämähän on tietenkin, huomatte, että versioita on aika paljon tullut, mutta parikymmentä vuottakin on kulunut. Eli totta kai tulee uutta tietoa koko ajan, asioita löytyy. Niitä kootaan tuohon perusjuttuun, mikä on se lähtökohta, mikä täytyy olla, että pääsee muita sertteja suorittamaan myöskin. Ja sen takia siihen on pyritty kokoamaan ne ihan perustiedot asioista. Tuossa useampi vuosi sitten, niitä on kohta 10 vuotta, niin STKP julkaisi Agile-testerin, kun ketteryys alkoi olla niin valtavirtaa. Ja nyt tässä nelosversiossa sen ketterän testaus, eli Agile Tester-sertifikaatin avainsisällöt yhdistettiin edellisen version Foundation
leveliä 3.0 ja tietenkin muutakin päivityksiä tehtiin. Ja tällä tavalla se ketterä testaaja sisältö on nyt löytynyt myöskin siihen ekaan serttiin, jonka ihmiset tekee, ekaan kurssiin, jonka ihmiset tyypillisesti tekee. Ja sitä kautta se ketterysasia saadaan vielä paremmin leviämään maailman testaajien tietoa. Muistan, että eri maat ja eri alueet liikkuu hyvin eri tahtia ketteryyden ja DevOpsin ja tämmöisten asioiden suhteen. Näin suomalaisena on tosi tyytyväinen, että tuo Agile Testerit sisältö on jo tuolla, eli nyt Foundationissa on semmoista tärkeää sisältöä, mikä jokaisen suomalaisen testaajan pitäisi tietää. Aikaisemmin on mun pitänyt sanoa, että hei, Foundation ja Agile Testerit nyt riittää, että Foundationin niin sitten ollaan aika hyville liian reiteille. Tässä versiossa toki myöskin on avainsanat jälleen linnattu glossarin, eli sanaston kanssa. Ja tuo glossari on myöskin edistynyt tosi kivasti. Se on monta vuotta ollut jo mahtava online-appi, eli glossari.istq.org. Voitte käydä sitä ihailemaan. Eli sieltä pystyy hakemaan ristiin viittauksia ja selityksiä, kuvauksia, synonyymejä eri termeille, missä syllabuksissa niitä on käytetty, mitä ne termit tarkoittaa. Eli tuota online-asiaa hyödynnetään aika voimakkaasti näissä yksittäisissä kursseissa, niin sitten sertifikaatti sisällössä siellä takana. Tämä kyseinen uusi versio Foundationia on 3 päivän kurssi edelleen, eli tarkoittaa 18 tuntia 55 minuuttia, niin laskennallisesti se mitta. Ja sinänsä jos on se Foundation-sertti jo, tai vaikka ISTQ-pita edeltävä järjestelmä, eli ISEB, niin ISEBinkin Foundation-sertti sinänsä kelpaa, eli ei ole sen takia syytä tulla uudelle kurssille, mutta todella tässä on paljon hyvää sisältöä. Jos on joku kohtuullisen uusi Foundation-sertti, mutta ei ole Agile-tester-sertti, jos sen takia vaan olisi tulossa, niin tässä tiedoksi, että vielä pääsee Agile-tester-kokeeseenkin ja kurssillekin ja näin, eli sitä ei ole otettu pois ainakaan vielä sieltä markkinoilta. Se on just tuommoinen täydentävä kulma, ja toki se on vielä vähän enemmän ketteryyttä, kun se on 2 päivän kurssi. Eli jos on vaikka se Foundation 3.0 ja ei ole Agile Testerin sertti, niin mä suosittelisin mennä ottaa sen Agile Testerin opin ennemminkin. Mutta jos ei ole kumpaakaan, niin totta kai neloseen mennään. Ja myöskin tuo 3. tietysti lähtee markkinoilta kohta. Eli siellä on niin sanottu sunset period ja sen jälkeen se on noin vuosi, riippuen näin kielestä, niin sitten se sieltä lähtee kohta pois ihan itse asiassa näinä päivinä. Ja sitten kaikki, jotka haluaa Foundation kokeeseen, niin ovat sitten 4. Myöskin koulutusfirmojen on täytynyt päivittää jo 4, eli 3.0 koulutusta ei myöskään enää tarjota. Mutta niin kuin sanottu, niin Agile-testeriä kyllä. Eli tässä on monia kivoja asioita, ja katsotaan vielä, mitä siellä sisällä on. Eli siinä on 6 lukua. Ekassa luvussa Fundamentals of Testing. Puhutaan testauksen ihan perusasioista, mitä se on, miksi se on, periaatteita, tyypillisiä aktiviteetteja, tyypillisiä rooleja, testiaineistoa, mitä se tuottaa, tai testituloksia, testejä, mitä taitoja tarvitaan. Jos verrataan siihen edelliseen versioon, niin on laajennettu niitä tavoitteita, mihin testausta voi käyttää. Korostetaan testausta aktiviteettina, ei niinkään tittelinä. Siihen suuntaan maailma on mennyt koko ajan yhä voimakkaammin. Toki maailmassa on toki tosi paljon niitä, joilla on testaajatittelikin. Mutta on myöskin paljon testausta, mitä tekee koko tiimi. Taitojen määrä on lisääntynyt, mitä nykyaikainen testaaja tarvitsee. Eli se näkyy tietenkin myös sisällössä. Ja sitten siellä voimakkaasti näkyy tämä whole team approach, eli korostetaan sitä yhteisen laadun ja testauksen vastuuta koko tiimin toimesta. Luvussa 2. Puhutaan siitä, miten software development lifecycleen, eli ohjelmiston elinkaarimalliin, testaus liittyy, eli käydään läpi vähän testaustasoja, testaustyyppejä, ylläpidon aikaista testausta. Ja jos verrataan taas aikaisempaan versioon, niin siellä on voimakkaammin sitä erilaista vertailua ketterien perinteisten mallien testauksen kannalta. Puhutaan paljon testit ensin lähestymistapasta, eli TDD, ATDD, BDD, nämä kivat DD-nimiset asiat on siellä hyvä osuus. DevOpsin tyypillistä testausta jonkun verran myöskin sivutaan. Puhutaan shift leftistä, eli siitä, että mahdollisimman varhain
tässä tai ja sitten retorian merkityksestä myöskin. Ja niin kuin huomaatte, niin hyvin paljon ketterän testauksen terminologiaa on täällä mukana. Luku 3 on staattista testausta, eli sitä testausta, mitä voi tehdä, kun ei vielä ole jotain ohjelmistoa, mitä voisi pyöräyttää. Eli voi tutkia dokumentteja, voi tutkia lähdekoodia. Eli puhutaan aika paljon katselmoinnista ja erilaisista statsianalyysin työkaluista. Tässä on lisää erityisesti tämmöinen aikaisen palautteen mekanismi, millä tavalla saadaan aikaista palautetta ja miten voidaan ennakoida, eikä niinkään löytää myöhemmin vikoja. Eli onko se ennakoivan laadun aikaansaaminen millä tavalla mahdollista yhdessä tekemällä, keskustelemalla, katselmalla. Nelosluku on testitekniikoista ja siellä sinänsä aika perinteinen jako black box, white box, experience-based tekniikoita käydä läpi myöskin sitä yhdessä testaamisen asiaa, mikä on ehkä ketteryyden isompia asioita. Yhdessä suunnitellaan ja keskustellaan, ja jo se tuottaa paljon hyviä tuloksia. Ja mitä siellä on päivittynyt, niin white box tekniikoista yksi perinteinen, eli decision testing on vaihtunut branch testingiksi, mikä on vähän tarkempi määritelmä sille. Myös checklist-based testing on tullut sinne mukaan putkiotestauksen rinnalle. Käyttäjätarinan rakentamisesta ja niiden hyväksymiskriteerien rakentamisesta ja tarkemmin tuon Acceptance Test Driven Development eli ATDDn käytöstä puhutaan myös. Sitten se vitosluku on testauksen hallintaa, testisuunnittelu, riskien hallintaa, seurantaa, versiohallintaa, vian hallintaa ja hallintaominaisuuksia. Muistetaan, että nehän on asioita, mitä kaikki pääsee tekemään, ei vaan yksittäinen ihminen siellä. Uutta siellä on julkaisu- ja iteraatiosuunnittelu, miten niihin liittyy testaus, eli ketterin konsepteihin, erilaiset arviointitekniikat, planning poker, testipyramidit, testineljännekset, mitkä jälleen ketteriä termejä, tosi tärkeitä testauksen asioita. Ja kutosluku, työkaluluku, minkälaisia työkalutyyppejä on, miten ne hyödyttää, automaation hyödyt. Ja täällä on tullut lisää DevOpsiin ja yhteistyöhön liittyviä työkaluryhmiä, kuvatuu niitä. Eli tosi kova paketti, hirmu hyvää palautetta saanut, ehdottomasti suosittelen ton tekemään ja oppimaan paljon uusia asioita, jos tuossa omassa osallisessa reikiä. Okei, viimeinen kolmannes tästä webinaarista me käytetään Test Manager-asian ympärillä, eli 3.0. Ja tässä on itse asiassa ehkä vähän ylipitkäänkin kestänyt julkaisusykli, eli edellinen versio Test Manager-sertistä oli 2012, ja nythän on 2024, eli siinä meni peräti 12 vuotta, mutta oli niin monta muuta asiaa, mitä STQP halusi edistää siinä välissä, niin tämä pääsi julkaisuun nytten, ja se on tosiaan 3.0-versio. Sen ehkä isoin juttu on, että se on yhtenäistetty terminologialta ja ketteryystasoltaan tuon Foundation 4.0 kanssa, joka tuossa minuun julkaistiin, ja se on tietysti tosi kova juttu. Toinen hyvin olennainen asia on se, että se on nytten 22,75 tuntia. Se on nelipäiväinen kurssi, kun se aikaisemmin oli viisipäiväinen kurssi. Tyypillisesti se aikaisemmin vedettiin 3 plus 2 tai 2 plus 3 ja jaettuna kahdelle eri viikolle ja 5 päivää. Ja nyt kun se on 4 päivää, niin toki tässä sitten seurataan kysyntää, mutta mennäänkö 4 päivää putkeen vai mennään 2 plus 2, niin nämä on tietysti ne vaihtoehdot. Kuitenkin se on vähän helpompi kurssi ottaa, kun se on vain 4 päivää. Siellä on 11 business outcome 40 oppimistavoitteet, eli learning objective, 3 lukua. Sitten mä kohta kerron vähän tarkemmin vielä ala-alueittain. Tämäkin on sertti, mikä on sinänsä validi, niin sanotusti for life, eli se ei expiroidu. Ja toki se ei tarkoita, etteikö pitäisi jatkaa niin kuin aina oppimista ja uuden tiedon etsimistä, eli näin, mutta settinä se ei sinänsä vanhene. Tämäkin on tietenkin professorin kanssa hyvässä linjassa. Ja tämä on tosiaan hyväksytty julkaisuun työryhmän ison työn jälkeen alle kuukausi sitten, eli Budapestin yleiskokouksessa
toukokuusta. Ja varsinainen julkaisu on ihan muutamia päiviä sitten, eli webistä löytyy tällä hetkellä kiva webinaari tästä uudesta sisällöstä, minkä itse asiassa sisältöä mä tässä hyödynnän nyt seuraavassa osiossa. Eli nyt huomaatte, että nämä on itse asiassa webinaarit kuvan kappauksia, aavistuksen rakeisempi kuva sitä kautta. Eli mihin pyritään tällä versio kolmosella, eli täällä haetaan sitä testauksen suunnittelun osaamisen tietoa, joka Ketterästiimissä tarkoittaa kuka vaan tiimi yhdessä, joka tekee niitä päätöksiä testauksesta, suunnittelee seuraa, tai sitten jos on perinteinen projekti, niin voi olla toki myös perinteinen testauspäällikkö. Tai toki on hybridimalleja, missä on Ketterä-tiimi, sitten perinteinen testauspäällikkö, monesti isompi hanke. Niin kaikille näille se sopii, toisin sanoen tämä sopii kaikille. Eli tämä on hyvä jatkoseltti tuolle Foundationille, koska tässä puhutaan testauksen suunnittelusta ja seurannasta. Pysytään siellä niin kuin tiimin tasolla, projektin tasolla, eli tässä ei puhuta siitä koko organisaation testauksen kehittämisestä. Se on enempi siellä Expert Test Management Service, eli hyvin, hyvin perusjuttuja, mitä tarvitaan, kun testausta viedään eteenpäin tiimissä. Eli tämä on synkätty tosiaan se 4.0 Foundation Certin kanssa hyvin voimakkaasti, ja termit siellä istuu kivasti jatkuvuuteen. Ne on siis päivittynyt tietysti maailmaa, ja mitä sitten joudutaan päivittämään. Näin. Tässä siis mahdollistetaan oppijoille hybridit, organisaatiot, täysin ketterät, täysin perinteiset sisällössä. Kun puhutaan molemmissa, niin tietyn tapaa koko kurssi on sitä hybridiä, eli puhutaan sekä että oppii molempia perinteisiä ja ketterien tapojen testauksen suunnittelua. Vähän ehkä aina painotuksia, jopa kumpaan riippuu aihepiiristä, niin kuin näkyy. Tosi hyviä sisältöjä joka tapauksessa, eli opitaan ne asiat ja se, miten niitä käytetään, on sitten olennaista. Mitä tulee siihen rooliin? Huomaatte rooliin, ei titteliin, niin se, että joku suunnittelee, hallinnoi joku tai jotkut organisaatiossa tai siinä tiimissä testausta on se olennainen asia. Eli mitä siihen testauksen suunnittelun rooliin, hallinnan rooliin tarvitaan, niissä asioissa tässä puhutaan. Joskus se voi olla se test manager -henkilö, mutta kaikkein eniten se on rooli. Muistetaan, että testaus on kaikkien asia. Mites yksittäiset luvut, mitä kaikkea sieltä löytyy? Mennään se lävitse ne. Eli luvut, niin alaluvut. Eli sieltä löytyy 11 tämmöistä aluetta. Koko Test Manager versio 3 itse asiassa kehitettiin tällaisella inkrementaalisella toimintatavalla ketterissä sprinteissä. Vähän pidempiä kuin 2 viikon sprintit toki, mutta yhtä lailla luku kerrallaan. Eli tiimi pilotoi Syllabuksen, tai se ei pilotoin, oli aikaisempikin tiimejä pari ollut, mutta yksi ensimmäisistä ISTQPn tiimejä, jotka itse asiassa on monta vuotta nyt sitten tässä toiminut jo, Scrumilla kehittäen Syllabusta. Eli kivasti alueelta. Katsotaanpa yksitellen lävitse. Se Test Management Process-alue siellä sisältää testauksen suunnittelu, testauksen seurantaa, testauksen valmiuden arviointia. Siinä hyvin, hyvin sinänsä tärkeitä perustavaa laatua olevia asioita, jotka sitten toki vaikka ketteryydessä on pikkasen kevyemmin tehty, yhtä lailla nämä asiat täytyy miettiä. Sitten siellä on projektin testistrategian nimenen asia. Ja tässä olennaisia asioita on se, että ollaan organisaation strategian isojen päätösten mukaisia, mutta sitten tehdään niitä päätöksiä sen tiimin tai projektin tai tuotteen kontekstissa tai asiayhteydessä. Eli se on se idea. Eli pitäisi näin ollen pystyä testaus suunnitellessa valitsemaan sopivat toimintatavat ja tavoitteet, jotka istuu siihen omaan tekemiseen ja on kuitenkin linjassa organisaation uudelleenkäyttötavoitteiden ja yhteisiä linjausten kanssa. Sitten tuossa Context of Testing-alueella puhutaan paljon kontekstista lisää tietenkin, niin kuin nimikin sanoo, ja mietitään silloin just
mikä on se oma tiimi, minkälainen sen testaustaari, minkälainen sen kriittisyys, minkälaiset sen ihmiset, mikä sen elinkaarimalli, missä kohtaa siellä odotetaan tarvittavan testausta ja minkälaista testausta ennakoivaa myöhemmin tulevaa testausta. Ja näin pitäisi pystyä se projektin testausstrategia, tiimin testausstrategia nimenomaan suunnittelemaan sopivaksien tarpeeseen. Ei se, mitä joku muu sanoo hyväksi, vaan se, mitä itse suunnitellaan nähdään sopivaksi sille omalle tiimille. Sitten nelonen on riskipohjainen testaus. Hyvin tärkeä alue, koska kaikkea ei ikinä ehdi testata. Ja kaikki testaus on enemmän tai vähemmän riskeihin pohjautuvaa. Ja tämän alueen ideana on pystyä soveltamaan ajan puitteissa kaikkia tarvittavia testauksia sillä tavalla, että se mitä tehdään painotettuna niihin tärkeisiin kriittisiin alueisiin, joissa on siis iso riski myöskin, että asiat menee pieleen. Niihin enemmän testausta, niihin huolellisempi ja kattavampi testaus. Sitä on loppujen lopuksi tiivistettynä riskipohjainen testausstrategia. Sitten kohdassa 5 puhutaan sidosryhmistä, sidosryhmien hallinnasta. Tämä on tietysti hirmu tärkeä asia, koska paljon tehdään yhteistyötä, mitä enemmän toimitaan vielä ketterässä, niin yhdessä tehdään. Toki tämä tiimi, mutta myöskin on sitten niitä muita tiimejä, jotka saattavat vaikka isomman tietojärjestelmän yhdessä tuottaa. Ja sieltä haetaan sitä sopivaa optimikohtaa, mitä tehdään itse, mitä tehdään yhdessä, ja jonkun verran myös aikataulun suhteen, kommunikointia, ennakointia ja kuluja, hyötyjä, kaikkea tätä käydään läpi sidosryhmäluvussa. Sitten siellä on testauksen työmäärän arviointi, eli test estimation. Ja tällä alueella on yllättäen paljon erilaisia arviointitekniikoita, osa perinteisen, osa ketterään, osa sopii molempiin, käydään niitä monia lävitse siellä ja opitaan sitten setti tapoja arvioida työmäärä oikea-aikaisesti ja mahdollisimman tarkkaan osuvasti. Ja näitä taitoja tässä kohtaa sitten harjoitellaan. Sitten siellä on tämä osaamisen ja tiimin kehittäminen. Täällä puhutaan voimakkaasti whole team approach, yhdessä tekemisestä, mitä yhdessä tarvitaan tiimille, testaustietoja ja taitoja, miten ne saadaan sinne rakennettua, miten ne saadaan siellä pidettyä ja kehityttyä, ettei ne taidot kuilu myöskään. Että siihen luku keskittyy noihin asioihin. Sitten luku 8 on test metrics, eli mittaaminen. Tämä tietenkin liittyy seurantaan, miten me seurataan, että asiat etenee ja että tuotteen laadutaso etenee. Ja monessa se on siis todellakin mittari, joka kertoo jotain numeroita ja ne trendit on olennaisia siellä. Seurataan, rakennetaan mittari, seurataan niitä, mahdollistetaan, että tiimi ja kaikki sijoitusryhmät saavat tietoa oikea-aikaisesti ja jatkuvalla syötöllä. Testaustyökalut on luku sitten. Ottaa laajemmin kantaa työkaluja, jotka liittyy ehkä nimenomaan testauksen hallintaan ja hallintapuolen asioihin. Ja tosiaan tähän tulee vähän lisää syvyyttä kuin mitä siellä Foundation sertissä on ja kurssilla on. Ja työkalupuolella tosiaan sitten kantaa odotetaan myös siihen, että kun on organisaatio, joka on isompi ja siellä on useampi tiimi, niin miten nämä useamman tiimin ylitse pystytään hallitsemaan sitä kokonaisuutta ja onko yhteisiä työkaluja fiksuilla vai omia työkaluja joka tiimille. Eli jotain yhteistä kannattaa olla, on varmaan se yhteisnäkemys siinä. Defect management alueella, eli vikojen hallinta. Käydään läpi sitä vikojenhallinnan prosessia, miten se rakennetaan, miten saadaan toimiva siitä. Työkalupuoli liittyy tähänkin, mutta hyvin tärkeää on tietysti se, että saadaan toimimaan viikoja hallinta sujuvasti yhtä lailla ketterässä kuin perinteisessä kuin hybridissäkin. Eli on tässä taas erilaisia tapoja ja järjestää tämä asia riippuen sitä omasta elinkäyrimallista. Eli kurssilla opitaan niitä kaikkia. Eli saadaan hyvin laaja osaaminen sitten kurssin kävijöille. Ja vielä on improving testing process. Ja vaikka on olemassa siis expert-tason kurssia, sertti, improving testing process, niin tässä otetaan se perusasia, koska
jatkuva parantaminen on ihan jokaisen tiimin perusjuttu ja on hyvin tärkeää, että testaus ei etene vain nykyisillä taidoilla ja nykyisillä kypsyystasolla, vaan että koko ajan mietitään, mitä voisi tehdä paremmin. Olennainen asia on tehdä jatkuvaa palautteen keruuta säännöllisesti retrospektiivien kautta, eli jos meillä alkaa Scrumilla olla 2 viikon sprintti, niin 2 viikon lopussa aina myös testauksena asioita pohtii, mitä tehdään seuraavaksi paremmin. Eli se jatkuva parantaminen on siellä olennainen asia. Ja tätä toimintatapaa käynnistellään tässä näin, eli sitten sitä osaa jo pyörittää tänne jälkeen, jos ei sitä ennen osannut. Näin, eli kokonaisuudessaan tässä siis on yhdistetty versio kolmosessa hyvin voimakkaasti ketterän ja perinteisen tai niiden vaihtoehtoisen tapojen testauksen hallintaa, testauksen suunnittelua, ja löytyy molempiin vastauksia, ja myöskin sitten hybridejä, jos käytetäänkin molempia, ja näin sitä voi poimia, ja pitääkin poimia ne itselle olennaiset asiat, ja toki oppii sitten vielä enemmänkin riippuen nyt sitten, minkälaisissa konteksteissa ja organisaatiossa itse toimii. Siellä on se test managerin rooli, jolle annetaan tässä kyvyt myöskin, jos on sen perinteinen rooli olemassa siinä organisaatiossa, jos ei, niin sitten se on setti taitoja, mitkä levitetään tiimiin ja mitä suunnitelmallisuutta ja hallintaa tekee sitten tiimi. Tämä keskittyy sille tiimi- tai projektitasolle, eli ei tosiaan organisaation tasolle. Ja kuten sanottu, niin tämä on sen Foundation, CERTin ja kurssin 4.0 kanssa nyt yhteneväinen. Eli hyvin tärkeä virstanpylväs tässä syllabusten uudistamisessa. Minä ja tiimi tuotetaan tieturin valikoimaan syksyllä julkisia kursseja. Testi Automation Engineer-kurssi, jossa muuten myöskin on tulossa päivitys, mutta ei vielä. Lähiaikoina kuitenkin, toikin on kuitenkin aivan upea sisältö. Toi uusi Advanced Test Manager 3.0 löytyy tuolta aikataulutettuna marraskuulta. Ja sitten AI-testin kurssi, hyvin ajankohtainen asia, kun tekoäly pyörii, löytyy sieltä myöskin aikataulittuna, ja noita muitakin löytyy sieltä sitten on demand tosi paljon, eli myöskin sitä kuuluisaa Foundation 4.0, eli ei muuta kuin kurssille tai tarjouspyyntöä kysymään. Eli milloin uusi test manager tarjolle? Niin, se on siis 4.8. marraskuuta julki, eli se on siis sertifikaatti sisältönä julkaissut tänä kesänä kaikki koulutusfirmat tekee materiaaleja ja deadline on asetettu semmoinen päivä, että uskotaan, että se on valmis tuossa marraskuun alussa. Sen takia se on aika paljon aloitettu marraskuun. Siinä pääsee ensi toteutukseen.